Minä olen Maija Varjala, mä opetan korean kieltä. Mun työssä parasta on opiskelija. Korean opiskelijat lähtökohtaisesti on hyvin motivoituneita, hyvin innostuneita siitä kulttuurista ja siitä kielestä, joten sellaista on aina mukava opettaa, mutta myös se näkyy siinä, että opiskelijat osaa kysyä todella jännittäviä kysymyksiä. Ja se on sitten vienyt muakin selvittämään asioita, mitä en olisi koskaan varmasti selvittänyt, jos ei opiskelija olisi kysynyt. Mä yleensä sanon mun opiskelijoille, että mikä tahansa se sun oma syy on, niin se on hyvä syy. Koska se on sun henkilökohtainen motivaattori oppia sitä kieltä. Useimmiten ihmiset mainitsee, että mä katson niitä draamoja tai kuuntelen sitä musiikkia tai mua kiinnostaa joku muu aspekti sieltä Korean kulttuurista. Jos me ajatellaan, että kieli on se tapa, millä ihmiset ajattelee. Niin kun me opitaan vierasta kieltä, niin me opitaan samalla, miten ne ihmiset yleensä ajattelee. Niin sit se avaa myös niistä kulttuuriasioista uudenlaisia ikkunoita, uudenlaisia näkökulmia. Niin sitten niistä asioista saa myös enemmän irti, kun osaa vähän sitä kieltäkin. Jos ei ole tällainen super-korea-nörtti, joka on hirveän kiinnostunut nimenomaan siitä maasta tai nimenomaan siitä kulttuurista, niin sitten toinen puolisko on yleensä niitä, jotka haluaa jotain haastetta. Eli on opiskellut ehkä montaa eurooppalaista kieltä ja ne alkaa olla jo vähän, että no, mä osaan nämä kaikki jo, niin sitten sieltä Aasiasta löytyy sitä haastetta lisää. Ja nyt näistä isoista Itä-Aasian kielistä, jos me ajatellaan Korea, Kiina ja Japani, niin Korea on se kaikista helpoimmin lähestyttävä. näin puolueettomana mielipiteenä. 여러분 한국어를 알고 싶으면 남베르 여름대학교에서 공부할 수 있어요. 같이 재미있게 배웁시다. 곧 만나기 바라요.